No niin, tervehdys rakkaat katselijat siellä tai kaikki rakkaat katselijat. Tervetuloa Ossi Leffa-arkiston kanavalle jälleen kerran ja Leffa-arkiston keittiöön näin pitkästä aikaa. Hei, pientä unboxingia tähän. Valitettavasti nyt joudutte taas katsomaan tämän tämmöisen valosaastehelvetin kautta, koska me ollaan puhuttu tästä, tämä meikäläisen kamera on, se on se, siinä on pientä halkeamaa etukamerassa ja toinen takakamera on sitten ihan, se on ihan paskainen. Tällä puhelimella on tosi vaikeaa kuvata yhteen mitään kontenttia niin sanotusti ilman, että sitten käyttää jotakin filtreitä tai jotain muuta vastaavaa. Meikäläisellä on kyllä tämä mun vanha puhelin, missä niinku kamera vielä toimii, niin se on latauksessa tässä, että kun Ossin kulttikeloja tässä rupean kuvailemaan, niin kuvataan sitten sillä, niin saadaan ainakin teille sinne hyvää, tai sanotaan parempaa kuvanlaatua kuin mitä tämä normaalisti olisi sitten tällä meikäläisen aktiivisella puhelimella. Tämä on vähän harmi, että tuossa mun vanhassa puhelimessa ei oikein toimi mikään, ja paitsi ne kamerat sitten. Ja tässä puhelimessa nyt sitten toimii kaikki muu paitsi ne kamerat. Mutta ajattelin nyt, kun tämmöistä pientä unboxing-videota tähän laitan teille, niin ehkä mä nyt vedän tässä vaan yksinkertaisesti keittiön nurkassa. Mä vähän näiden valaistuksen kanssa yritin tässä kikkailla, mutta tää nyt ei ottanut oikein opikseen. Mutta sanotaan näin, että sitten kun alkaa taloudellisesti vähän niin kuin meikäläiselläkin paistamaan aurinko risukasaan, niin ehkä sitten voidaan katsoa vähän parempia vehkeitä niin sanotusti. Mulle tuli tosiaan kaksi pakettia postissa tänään. Mähän jo itse asiassa viikko sitten tein nämä tilaukset, mutta ilmeisesti tuolla toi posti kulkee aika huonosti. Ainakin mä sain näiltä lähettäjiltä, näiden filmien lähettäjiltä tuli jo kuitenkin aikaisessa vaiheessa viime viikolla, että paketti on lähtenyt liikkeelle. Yksi niistä pääsi perille jo viime perjantain liveen. Silloinhan me käytiin siinä, olin ostanut muutaman VHS-kasetin Kirppikseltä, plus sitten oli tullut saksalainen Blu-ray-julkaisu Fred Olen Rein elokuvasta Hollywood Chainsawhookers. Ja silloin puhun, että kaksi pakettia on vielä matkalla, ja tässä ne nyt sitten ovat. Ensimmäisenä avattu paketista VHS-kasetti. Elokuva, miltäs vuodelta tämä nyt sitten mahtoi ollakaan, 74. Elokuva nimeltä Madhouse, eli VHS-filmi ja videotreidi, julkaisu Columbia Pictures International. Vincent Price ja Peter Cushingin tähdittämä leffa, joten oli ihan pakko omiin kokoelmiin sitten hommata. En ole kyseistä kasettia kylläkään nähnyt, mutta tämmönen täältä nyt sitten tuli. Ja totta kai K16 leimalla varustettu, koska kuinkas muutenkaan, kun on kyse suomalaisista vanhoista VHS-kaseteista. Iso koppasta. Täällä on Esseltä video, niin oliko se niin, että mulla taisi olla jotain muitakin videotreidejä, mutta niissä oli kuitenkin Esseltä videon kasetit. En tiedä, onko samaa lafkaa sitten kenties tai jotain muuta vastaavaa. Joku varmasti tätäkin asiaa osaisi valaista, mutta täältä tämä kuori nyt kumminkin näyttää. Mä voin sitä pyöritellä tässä vaikka kuinka kauan. Kuinka kauan te haluatte, että mä pyörittelen näitä kansia. Plus sitten löytyy Basfin kasetti sitten sieltä, tämmöinen keltainen, missä lukee takalipassa SLT, eli Made in Germany -kasetti, eli voidaan olettaa, että kuva saattaa nyt olla mitä on. Muistaakseni taisi olla kaverilla ilmoituksessa, että ei ole ihan varma siitä, että minkälainen kuva tässä on, mutta sanotaan nyt vaikka näin, että 10 mä tästä maksoin, ja toivotaan, että tämmöinen stereotypia saksalaisista paskakaseteista ei ole levinnyt tähän kyseiseen painokseen.
Sitten toista pakettia. Mä olin siis kolme filmiä Huutonetin kautta itselleni tilannut. Ja tota, yksi oli Blu-ray, yksi VHS, yksi DVD. Tota, semmonen filmi, mikä tota niin, on pitänyt hankkia meikäläisenkin aika pitkän aikaa. Että tota, kyseessähän on sitten tämmönen Italo-filmi. Tota, silloin joskus aikanaan, kun ostin tota, tai rupesin oikein kunnolla keräilemään leffoja, tai sanotaan, että varmaan niin kuin, mä kuitenkin keräsin siinä 2004 vuodesta eteenpäin jo leffoja, mutta sitten oikeastaan kun täytti 18, eli silloin joskus 2008, herra jumala, kun siitäkin on aikaa, niin tota, silloin mä rupesin oikeastaan tutustua enemmän vasta tämmöisiin niin kuin, tota, niin B-luokan filmeihin, Italo-filmeihin, kaikkiin roskaleffoihin, Troma Entertainment ja tämmöisiin. Niin tota, silloin oikein otolliseen aikaan Prismoista sai tota, niin, semmoiseen vähän päälle 10 euro hintaa sai ostettua aina sitten Another World-julkaisuja. Ja sieltä he löytyi sitten kaikkia zombie-siriisiä, cannibal-siriisiä ja sen semmoisia. Ja silloin tuli ostettua ja poistettua kaiken maailman tota niin, filmejä Suomi-julkaisuina. Mutta yksi elokuva jäi tota niin, hankkimatta silloin valitettavasti, mutta nyt se tässä on. Ja tätä en ole nähnyt, eli The New Barbarian, se elokuvan tähtenään nähdään Fred Williamson. Ja totta kai täällä on Luigi Montefiore, eli George Eastman myöskin. Te tiedätte kyllä, mä tykkään aina mainita. Mainita kyllä, jos Luigi Montefiore on Italo-filmissä. Toi George Eastman on ehkä sitten ollut vähän semmoinen yritys saada vähän enemmän niin kuin myyntiä sille omalle näyttelijäuralleen. Tämähän on ohjannut Enzo G. Castellari. Mitäs nyt Enzo G. Castellarilla nyt sitten on? Enzo G. Castellari on ohjannut ainakin alkuperäisen Inglourious Bastardsin. Ja mitäs muita nyt sitten hänellä täällä vyön alla on, mutta kuitenkin Special Uncut Videoscreen version, no niin, aivan loistava. Dealers in Death, Exterminators of the 21st Century. Eli tota, tässä on tietysti, ei varmaan tarvitse hirveän monelle teistä siellä selittää, että minkälainen leffa kyseessä on, italialainen niin sanottu Mad Max-kopio tai yksi niistä lukuisista Mad Max-kopioista, mitä Italian maalta on tullut. Mutta tota, olikos tässä, ketäs muita? Tässä on myöskin Anna Kanakis, Giancarlo Prete ja Ennio Girolami. Joo, jotkut tyypit ei ole tarvinnut sitten tota, tuommoista, niin kuin, miten se sanoisi, englantilaista nimeä sitten ollakseen näissä filmeissä. Mutta kuitenkin tämä on vähän semmoinen, että no en mä tiedä, jos tämän, mä maksoin tästä nyt 12,5 euroa, jos mä olisin ostanut tämän tota, joskus silloin aikanaan. Nämä Another World-leffat, nämä oli oikeastaan julkat, niin nämä oli jotain semmoista 12,95 makso kaupoissa. Mä muistan, kun ostelin noita Zombie Flesh Eatersia ja Zombie Flesh Eaters 2 ja sen sellaista joskus aikanaan, niin tota, niistä tuli sitten, ei pitänyt ihan niin kuin uuden, niin kuin täyden, niin kuin, tai sanotaan, ei tarvinnut maksaa täyshintaista niin kuin leffaa, että niin kuin, tuommoiset uudet leffat, nehän oli aina, kun ne tuli DVD:llä tai Blu-raylle, ne oli 20 tyyliin vähintään aina silloin uusina, niin näitä sai sitten vähän edullisemmin, plus niin kuin olen puhunut sitten näissä mun Future Film Liveissä, että tota, niitähän on sitten tota niin näitä Future Film on yhdessä Another Worldin kanssa tuonut sitten ehkä vähän edullisempiakin vaihtoehtoja leffakeräilijöille. Mutta kuitenkin nyt mä olen erittäin tyytyväinen, että multa vihdoin tämä löytyy ja pistän sen tässä varmasti lähipäivinä katseluun kylläkin sitten, mutta tota niin Madhouse, tää oli tämmönen heräteostos sitten. Ja tietysti toi Hollywood Chainsaw Hookers, minkä ostin, tuli vähän niin kuin samassa tilauserässä, niin se oli sitten semmoinen leffa, että tota, no mä oon tiennyt sen pidemmän aikaa, mä oon vähän miettinyt aina, että sen voisi hankkia, ja nyt sitten tuli hankittua. Mutta tälle köyhänä opiskelijana, niin nämä on yleensä sitten aina tämmöisiä
nämä ostot, että muutaman tämmöisen fiksuhintaisen ostoksen voi tehdä. Mielessä kävi yksi vähän isompikin boksi, mikä olisi ehkä sitten tullut kokonaishinnaltaan varmaan yhtä kalliiksi, mitä nämä ostokset tässä nyt oli, mutta tota, kumminkin. No, hei, muutama elokuva taas rikkaampana. Meikäläinen tietysti, niin kuin mitä tuohon leffakokoelmaan tulee, mutta tota niin, hei, mä lähden kuvailemaan tästä teille vähän sitten tota niin, erilaista leffavideota. Ossin Kulttikela tekee paluun tällä viikolla. Meikäläinen tuossa, niin kuin sanoin aikaisemmin, latailee tota puhelinta, niin saadaan ehkä vähän parempi sitten tota niin, kuvan laatu. Ei tule ylimääräisiä valoheijastumisia tuohon kameraan ja muuta sellaista. Mä en tiedä, kuinka paljon teitä katsojia siellä häiritsee nämä asiat. Mua ne häiritsee aivan suunnattomasti. Monet on yleensä tyytyväisiä siihen, että mä teen edes videoita, mutta kuitenkin. Hei, kiitos kaikille katsojille ja nähdään sitten tällä viikolla myöhemmin Ossin Kulttikelojen parissa. Ellei nyt sitten intoudu tässä tänään tai huomenna vetämään jotakin leffaliveä. Veikkaan, että taitaa jäädä loppuviikon puolelle livet sitten tällä viikolla, mutta koittakaa kestää ja nähdään sitten.